tuotekehityshommaa nuhvii. Tässä on edelleen vähän sitä ongelmaa, että kun kone on seissyt pakkasessa pitkään, joku 20 pakkasta ja en nyt siinä kelissä viitti edes käynnistellä, mutta sitten kun ilma lauhtuu ja pistetään lohkolämmitin päälle pariksi tunniksi, koneen kylki on lämmin ja kansi on lämmin ja se lähtee hienosti käymään. Öljynpaineet nousee, mutta sitten kun se on käynyt puoli minuuttia, niin öljynpaineet alkaa pikkuhiljaa laskea ja laskee. No ei ne mene enää nollaan niin kuin ne meni silloin ennen alakerran remonttia, mutta ne laskee johonkin 20 psiin ja sitten vasta kun öljyt lämpiää, niin ne sitten melko nopeasti, mutta kuitenkin jonkun viiveen jälkeen niin nousee sitten normaali lukemiin sinne 60 psiin ja siitähän se johtuu, että toi öljy on jäykkää ja se imusihdirakenne on semmoinen, että se pumppu imasee sen imusihtipöntön tyhjäksi ja se horasee sitten ilmaa yläpuolelta ja vasta kun öljyt lämpiää niin paljon, että ne menee se imusihdin läpi paremmin, niin se alkaa sitten pumppaa pelkkää öljyä ja kokeillaan nyt semmoista hommaa, että ostin tosta kun halvalla sain niin tämmöisen Defan öljypohjan lämmittimen ja öljyt on tuolta valumassa pois ja otetaan toi öljypohja vielä irti ja lätkästään se tonne. No millä se lätkästään, niin tein tämmöisen rosterilevystä tämmöisen, leikkasin tämmöisen soiron ja siitä tehdään tämmönen pantasysteemi. Se tulee noin ja noilla ruuveilla tosta saadaan kiristettyä se sitten öljypohjaa vasten ja tää panta pitää nyt vaan sitten taivutella ton öljypohjan muotoiseksi ja tuolta sitten päät tonne pultin kannan alle ja jos sen sillä saisi kiristettyä pohjaa vasten ja sitten sinne väliin tulee vielä toi semmoinen piitahna lämmön johde sinne siirtämään sitten lämpöä tuosta vastukselta sinne öljypohjaan. Kun tässä on nyt tää Defan pistoke ja se menee tonne, se on johtoo kiepillä tuolla ja se menee tähän lohkolämmittimelle tai letkulämmittimelle, niin siihen mulla on haarakappale ja sitten toinen johto, jolla se viedään tonne tälle vastukselle sitten. Katsotaan löytyykö tuolta reikä tuolta tuon etukehdon keinutapin laakeroinnin, siellä mun mielestä on reikiä, jos ei ole, niin se johto mahtuu kyllä tostakin välistä. Sen olisi voinut ehkä tuossa taiteilla öljypohja paikallaankin, mutta helpompi se on mankeloida tämä siihen öljypohjan muotoiseksi, kun ottaa sen öljypohjan pois. Ja sitten samalla niin mulla on tuonne öljypumpun varoventtiili tai sille ylipaineventtiilille, niin mulla on uusi jousi, silloin kun se pumppu oli auki, taikka se vaihdettiin se uusi pumppu sinne, mutta sen tuli se vanha varoventtiili, niin se jousi oli aika kulunut. Millä lailla jousi kuluu? No sillain, että kun se pelaa siellä edes takaisin, niin se on hinkannut itsensä sitä venttiilin rungon, se reijän reunaa vasten ja se jousilanka on kulunut ainakin 1/3 ohueksi. Niin mulla on nyt sinne uusi jousi sitten ihan alkuperäisvaraus. Ei muuta kuin öljypohjaa irrottelee ja jatketaan hommaa. No niin, öljypohja on pois. Ja se ongelma on tosiaan tää imupöntön sihdin tiheäreikäisyys. Voisihan sen tietysti tehdä uudenkin siihen harvemmalla verkolla, mutta tuollahan se on 60 vuotta pelannut. Tää voi olla ihan hätävarjelun liioittelua koko homma, mutta näin mä sen nyt haluan tehdä. Kokeilla tuota lämmitystä. Ja tuolla on se paineventtiili, jousit on korkealla. Laitoin lukituspellin tuosta, vääntelin auki niin, että pääsee avaan sen. Ja sen mä otan seuraavaksi auki ja vertaillaan sitten vähän jousia. Tehdään vähän
epätieteellistä vertailua. Tässä on nyt vanha jousi ja se on tuosta 2 kohdasta kylki kulunut ihan littanaksi. Tässä on uusi jousi. Tämä on halkasijaltaan pikkusen pienempi ja se on vähän harvempi. Ja jos verrataan nyt näitä vapaapituuksia, tämä on 53,5 milliä. Tämä on 54,8. Ja sitten se epätieteellinen vaihe. Mulla on tässä tämmönen letku liitin ja laitetaan vähän painoa siihen. Ensin tommonen pelkkä lattaraudan pätkä. – 59 milliä. – 61 milliä, se taisi vähän koskeekin. Sitten laitetaan siihen vähän painoa, eli siinä oli nyt 2 milliä eroa tällä lattaraudan pätkällä. Sitten tämä on vähän hankalampi. Joutuu varmaan pikkusen tukeen tosta. Ei se haluaa kovasti kaatua. Täytyy sormella tukea tuosta kyljestä, ei se sitä paina mihinkään päin. Noin. Se on 53,2 ehkä. Tässä oli nyt se vanhan mitta, niin näkee heti tosta, että siinä on ero. – 55,5. Eli on siinä 2 milliä. En tiedä paljonko tää nyt painaa, jonkun 700 grammaa ehkä. On siinä 2 milliä pituuseroa puristettuna ja vapaa pituus. Kyllä me toi uusi sinne laitetaan. Tämä mun tönärini on niin kulunut, että ei tällä lankapaksuutta pysty. Tämä näyttäisi ehkä, että se on millin lanka. Tämä on 0,65. Tästä on kyllä niin vaikea mitata. Pää on niin littana. Saisiko sen kuitenkin tosta mitattua? 0,65. Ja ei se milliä. 0,9. 0,65, 0,9. No, näillä mennään. Tässä on nyt sitten varmaan homman hauskin vaihe. Eli nyt pitäisi sitten leipoa tälle vastukselle paikka. Se olisi jossain tossa.
Paitsi että se olisi tossa, mutta nyt täytyy hakea se johto, että kuinka se tosta lähtee taipumaan. Tänne asti, niin. Nyt tohon. Ja tuolta sitten tonne. Joutuu vähän loveamaan tätä. Parempi olisi tossa, mutta tää tulee liian kauan. Entäs jos se on ihan täällä asti? Ei, kyllä se on parempi tossa. Tossa noin ja pientä lovea. Pientä lovea tonne. Joo. Mä alan muotoilemaan. Se olisi siinä. Se olikin tässä rakolattian päällä hyvä väännellä, kun sai sen hännän meneen täällä lankkujen raossa. Ja se on nyt tollain molemmin puolin tuolla nyt vedetty väliaikaisesti vaan pultilla lattiaan, mutta sai sitä väänneltyä ja sitten vaan tahna väliin ja noilla kuusiokoloruuveilla kiristetään se sitten lopullisesti pohjaa vasta. Öljyropun kohtaa joutui vähän loveamaan, mutta ihan hyvä. Sitten vaan sovittelen sitä paikalleen ja jännä paikka on nyt sitten toi kaapeli, että kuinka sen saa sieltä meneen, kun se raidetanko liikkuu tässä, että se täytyisi saada kurvaan aika lailla lähellä öljypohjaa, mutta eiköhän se sinne jotenkin saada vaikka rautalangalla köytettyä kiinni. Mielestäni se onnistui ihan näppärästi. Se on ihan tukeva siellä ja toi kaapeli menee sillain, että ton raidetangon nyt ei pitäisi pystyä siihen ottaan kiinni, koska pyörät kun kääntyy linkkuun, niin tää raidetankohan menee lähemmäksi tonne etupalkkia, että ei se on nyt niin kuin lähimpänä. Mä en tiedä meneekö nää edes niin pitkälle sinne, mutta joka tapauksessa silloin kun nämä on tuolla, niin nämä on jo niin kuin linkussa niin, että se raidetanko on tuo ihan lähellä etuakselia, että siellä on nyt öljyt koneessa ja pistetään stöpseliä seinään. Tuolla on nyt melkoinen käärmeenpesä noita ylimääräisiä johtoja ja 5 senttiä on matkaa tuohon siivopyörälle, että ei pitäisi pystyä ottamaan kiinni. Pistetään lämpiää ja katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan nyt sitten, oliko tästä mitään hyötyä. Se on ollut nyt tunnin verran roikassa. Ja ylävesiletku on lämmin. Sylinterikansi on 10 asteinen, 13 astetta, 11 astetta. Toi on peräti 30 astetta. Katsotaan sitten öljypohjan lämpötilaa. 15 astetta. On peräti 26 astetta. Parikymmentä astetta. Ja kyllä se ihan lämpimältä tuntuukin. Lämpimältä tuntuukin ja entäs sitten
Mittatikku. Mittatikku on ihan lämmin, eli siellä on lämmintä öljyä. Sitten vaan käymään ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin. Tämähän ei ole nyt pyörinyt 2 kuukauteen. Eli pyöritetään ensin sammutin päällä vähän, että öljyt lähtisi kiertämään. Noin, sieltä tuli öljynpaineet, pakkosyöttö päälle. Vähän kovatkin öljynpaineet. Kylläpäs kävi vähän kovanakin öljynpaine, taitaa olla aika jämäkkä jousi. Nythän ne asettuu ihan hyviin lukemiin. Antaa sen nyt käydä vähän aikaa siinä lämmetä ja katsotaan sitten uudelleen. Joo, sinne 70 psi:n nurkille se paine nyt asettu. En tiedä miten varten se siinä ensimmäisessä startissa pörähti sitten sinne ihan 100:een asti. Melko pian se siitä alkoi laskea. En tiedä, olisiko se paineenrajoitusventtiili jotenkin ollut jumissa tai sitten jos se jousen pää ei ollut ihan oikein paikallaan siellä kupissa ja se sitten napsahti vasta sitten kun se aukesi ekan kerran, mutta nyt mä sitä käynnistelin tuossa 2-3 kertaa ja se nousee nätisti sinne 70 ja jää siihen. Eiköhän se ole ihan hyvä sillain. Sitten pikkusen tässä on vielä tälle kaasupoliihommalle kehittämisen varaa. Mulla on siihen semmoinen nostosarja, millä sen saa nostettua tämän akselin vähän ylemmäs ja sillä, että saadaan tämä vipu niin kuin toimimaan vaakatasosta alaspäin, eikä näin kuin se nyt toimii. Se on vähän hankala, kun se työntää niin kuin tavallaan jalkaa pitäisi kantapäätä liputtaa taaksepäin, koska nyt se liikerata on semmoinen, että se menee taaksepäin, mutta jos nostaa tämän akselin ylemmäs ja vipu on vaakatasossa ja pelaa siitä alaspäin, niin se on varmaan jalalle mukavampi. Sitä pitäisi vielä sitten viritellä, mutta ei tänään.